Se voi kuvata sitten, kun... Thank you.
Antaa palaa vaan. Thank you.
Thank you.
17, 16, 15, 14, 13, 12. Varski, tarkastakaa sparrena. Tarkistettu on hyväksytty. Olen saanut osumia, joita en ole tunnistanut, niin otan nyt valmiset tuohon ottelun uudestaan. Mikäli te suostutte kyseiseen mahdollisuuteen? Koska se voi haarista päällä, niin pyydän, että Martti toimii. Minä kiitän tästä kunniasta mahdollisesti. Valmis. Kerta vielä Celestinus. Temppiä Celestinus. Hyvä sulka. On ja vaan seuraava matsi. Thank you.
täytyy tarkistaa, se on varmaan täällä purkissa. Markkit, tarkastakaa taistelijoiden varusteet. Puhtaalla osumalla sanoisin. Niman!
Ne on tasan. Tässä on 1-1. Viimeinen ja ratkaiseva ottelu. Häviä ja roviolle. Juuri niin. Ovatko taistelijat valmiit? Läh. Aloittakaa. Olette voittanut
tämänvuotiset Saraseenin sapelin turnajaiset. Ja tämän voiton kunniaksi turnajaistamme kuningatar Marianne de Clare antaa teille kiertopalkinnon Saraseenin sapelin. Teidän tehtävänne on järjestää ensi vuonna Saraseenin sapeliturnajaiset samaan aikaan, samassa paikassa. Oletteko pystyneet? Armon yleisö. Heraldimme Alfonso Enriques de Montoya on, joka oli muuten viimevuotinen Saraseenin sapelin voittaja. On todennut, että hän ei, koska hän ei täällä ollessaan pystynyt sairauden takia taistelemaan, mutta hän on suruissaan, että Saraseenin sapeli joutuu Aarnimetsän alueen ulkopuolelle, tai Hukankylän alueen ulkopuolelle. Alfonso Enriques de Montoya on pyytänyt saada taistella vielä kerran turnajaisten voittaja vastaan Saraseenin sapelin haltuunsa. Turnajaisten voittaja on ritarillisesti suostunut tähän pyyntöön. Kunniakasta! Tämä taistelu tullaan pitämään ihan miukana ja kuluttua, jotta saatte levättyä. Tässä ei käytä pehmutettuja miekkoja, vaan on tosiaan rotsin enää vielä. Hiukan kovempia. Voittajan kaksi taistelua säilyttääkseen sapelin Aarnimetsän sisäisellä alueella. Onko teillä mitään sanottavaa toisille tätä ratkaisevaa taistelua? Olkaa kaiken mokomista. Taistelkaa.
Voitta 2-3. Valmiina. Taistelkaa. Tuomarikin. Viimakas tiiä! Viimakas tiiä!